Milkkarin M18 uusi akkurälläkkä. Yhtä tehokas, hyvä laite. Tätä on tasapainotettu, muutettu akun kulmaa ja pituuksia vaihteessa ja varressa. Niin tämä on erittäin hyvin balanssissa. Tosi kevyt käyttää. Muutaman vuoden vanha M18 akkurälläkkä. Todella yksi parhaita silloin. Selkeästi painavampi ja balanssi on vaikeampi hallita ainakin yhdellä kädellä, mutta tehokas, hyvä kone tämäkin. Milkkarilla tekniikka kehittyy tosi nopeasti. Pikkuasioilla tulee köykäisempää, helpommin käytettävää, tasapainoisempaa ja monissa koneissa on vielä hiukan enemmän voimaa.